Morjesta! Ja tässä on meidän tällainen kauppa. Me ollaan täällä Savonlinnassa ja me tullaan tosiaan tuolta Kotkasta ja tää Kaija voi kertoa vähän teille tästä lisää. No niin, hei kaikille. Meidän Miska oli siitä nyt tämmönen juontaja, mutta mä oon Kaija ja tää on meidän yritys, tää Green Bee. Ja meillä on tämmöstä ihanaa eukapesuainetta. Se on siinä oikein tehty Kotkassa ja sydämellä juuri sinulle. Mutta täältä löytyy, minäpäs vähän tästä näytän. Eli tämä on euka. Se on eukalyptuspohjainen pesuaine, jolla voi pestä ihan kaiken. Sillä voi pestä pyykit ja saunan ja lattiat ja matot ja tiskit, käsitiskin, ei koneeseen. Ja kaiken lisäksi on ihan äärettömän riittosaa. Siitä kuule riittää niin pitkään, että moni on ostanut tämmöisen pullon, kun me ollaan ollut täällä nyt 5 vuotta. Ja sitten tulee aina kesällä hakemaan uuden, koska se on niin riittosaa. Mutta siitä tulee kaiken lisäksi aivan ihana tuoksu. Mutta tätä me tehdään ihan itse siellä Kotkassa. Lisäksi meillä on siihen liittyen kaikki siivoussuihkeita, imurointipuutereita. Sitten meillä on vielä saunatarvikkeita. Nämä löytyy myös meidän tehtaan myymälästä. Kokonainen hylly täynnä. Niin, ja sitten tämä. Voilà, menthol saunajää. Siinä vasta on kuulkaas ihan hurja tuote. Tämä nimittäin on niin hyytävän ihanan kylmää. Näitä kun laittaa muutaman murusen löylyyn, niin kyllä lähti flunssat ja jos laitat liikaa, niin lähti kyllä äijät ja naiset ja kaikki sieltä saunasta. Että se on kyllä niin vahvaa. Oikein ihana tuote. Mutta tämmöisiä. Ja sitten täällä samassa, tässä meidän samassa, tämä on Linnankatu 13. Sisäpiha, vanha makasiini täällä Savonlinnassa. Punainen makasiini. Punainen makasiini. Ja täältä löytyy sitten meidän tuotteiden lisäksi. Täällä on muuten jalkakylpysuolaa. Aivan ihanaa. Se on ihan kuin olisit kävellyt lumihangessa. Se on niin raikasta. Ja saun erikoinen löylykauha. Ja relax-vihta. Niin, ja Ja tämmönen puuna. puunapaperi. Puuna, monikäyttöinen tämmönen talouspaperi. Kyllä. Sitten täällä on meillä erilaisia näitä asusteita, huiveja, laukkuja ja tuolla on tosi pieniä koristeita ja hattuja ja tietysti peuran pellavavaatteita. Nää on niin ihania, katsokaa nyt tämäkin. Oisko niin kesäinen? Kyllä mun mielestä olisi. Mut hei kaikille, tervetuloa tänne. Joo. Tapaa meitä. Joo, ja myös tuolla ylhäällä niin on paljon parempi ja on myös tosi hyvä taidenäyttely. Ja tulkaa tapaamaan meitä ihan livenä ja